kymmenen, joka lähdettiin vähän liikkeelle kattelemaan tuossa ajelemaan tota, muuten vaan. Niin, tota, ajettiin muutenkin kuin kainalukarvat. Ajettiin muutenkin kuin kainalukarvat ja pallinkarvat. Niin, vähän hakemaan lisää juotavaa vähän alkosta. Että... Kyllä, pääasiassa oli kyllä ruokavoittaisi tuota. Pois. Sabrina. Hyvä vanha musiikki. On Sabrina. No niin, ei mitään muuta kuin... Hyvää viikonloppua. Tulevaa viikonloppua. Raising my family. No niin, hyvää musiikkia. Allemu Rexona vai Arne Rexona? Ei, Rexona ei ole. Tappat teidänkin pimppiin, ei hierä, ei hierä, helppo vierä. Joo. Onko pannut ikänä mummia kainaloon? Ei. Se on sellainen rollonen, oli ennen kuin mummi. Joo. Mä vaarikin panin mummia kainaloon. Ai joo, isojen kainaloon. Niin joo, ei alakainaloon. Joo. Tai voi se mummaa panna, mummia panna alakainaloon. Niin. Ei ole enää se juttu, että se elefantti oli täällä jo harvaa. Oliko se mikä juttu? Niin, se oli sillä vanhusten palvelut olla. Se oli... Saa pimpsaa sitten. Niin, siellä oli se juttu, oli näin, että vanha mummu käveli käytävällä ja siellä oli istuskin äijä, niin sillä oli käsi nyrkissä. Se, joka arvaa, mitä mun nyrkissä on, niin saa pillua. Yksi vaari sanoi, että norsu. No meni nyt niin lähelle, että kyllä pitää antautua. Joo. Poikki. Ei. Ei no. Hyi. Ihan hyvä päivä tämäkin olla selvinpäin. Joo. Joo, mut sähän oot ruvennut kuntoilemaan pyöräilemään. Melkein... Oot se pyöräilevä hullu. Munkin menevä pyöräilijä. Ja on katsoa hetken vasta piha on niin liukas kuin enää muukin kaatua. Kyllä tästä oli... Joo. Ihan muutama saimetriä vaille tässä niin viime viikon keskiviikosta eilisiltaan tiistai, niin vähän karva vajaa 105 kilometriä. No niin, susta tuli ihan urheiluhullu niin kuin Eppu normailla on. Joo, näin on. Hullu on muuten. Mutta se on hieno homma, että pitää kunnostaa yllä. Kunnostaa yllä. Kunnostaudutaan kyllä. Joo. Niin. No, se on vähän niin kuin... Pitäisi, jos syntyisi poikalapsi vielä, niin kyllä pitää laittaa pojan nimeksi kunto. Sitten vaikka tuu kuinka ristysellu jää kännis kotia, niin ei voi kuvaa kieltä, että saatte kunnon isi tuli kotia. Joo. Kunto. Joo. Eikö se ole kunnon isi? Tässä, no niin. Tässä no niin. About noin 5 minuuttia sitten olimme tuossa Kauhavalla. Valtavan suurissa keskustassa ajettiin. Siinä meni sellainen farmari. Siinä oli takaluukussa tunnus, se oli pyörillä. Sitten siinä oli tällainen, ihan niin kuin salama. Se on ollut... Opeli. Nollapeli. Nollapeli, opeli. Joo, opeli. Tiedätkö muuten, minkä takia se opeli on tehty aikoinaan? No. Että ei Fordi ole se maailman huonoon auto. Joo. Ja niitä oli aikoinaan munakorjattia ja... kaikkia näitä vanhempia Opelia. Sellaisen, kun saisi kuule sumpeammin tai... Mulla oli aikoina ensimmäinen auto, oli sumpea. Joo. Sambiin. Ajattelin, kun saisi joku vielä sellainen, mitä oli ennen, oli taksina näitä Nissan Laurelia ja näitä. Ne oli vahtia Toyota Cressina, että mitä niitä oli, ja Toyota Crownia. Ja... Joo, ne oli se. Tai vielä, kun saisi kunnon juustoja ja Anglian. Joo. Amalia. Eikö tullut juustohöylä? Mä en tiedä. Tämähän on kova kärry tällä Team Ahmalla. Se... Niin on, joo, peräpuikko. Joo, ja eikö se on farmari vielä, ja onko se 95, että se ei ole 96. Ai joo. Ei ole 6 perisiä haistaluasetta. Joo. Niin se onkin jännä se vapaa kytkin. Oli taas kun peräpuikossa. Nuori pari oli sitten päätyy petihommiin sitten, ja likka oli vähän kokeneempi, ja poika oli yhtä aikaa. Voisi sanoa kokematon täysin. Joo. Eli että mentäisiin kuulisiin. Joo. No. Ja hyvää teki sitten, mutta likalta pääsi piaruun ja hetken päästä toinenkin.
Tuo toinenkin poikakin kimmosti ylös, että saatana kyllä sä saat ne lopun 67 pitää itsellesi. Ikänen on pillua nuolla, kun toista kertaa nuoli. Hyi. Joo, tuollainen ääni kuuluu kuin pillukarva, kun tuo lähtee. Tui! No niin, kyllä alkaa niin laadukasta juttuja. Alapäin juttuja. On viikko.